minä tässä hei. Tällä kertaa tehdään juustopuuro. Eli Niilo 22 juustopuuro on yksi näistä kaikkein suosituimmista ruuista, mitä multa on pyydetty, joten tehdään siitä nyt tämmöinen eräänlainen versio. Se alkuperäinen resepti, niin siitä on olemassa jo aika paljon videoita netissä, niin mä teen tämmöisen pikkusen omanlaisen version tästä. Vähän turhaa ehkä tehdä jatkuvasti vaan niitä samoja, kyllä kaikki nyt sen alkuperäisen reseptin jo tietää. Jos ette tiedä, niin kirjoittakaa YouTubeen Niilo 22 juustopuuro, sieltä tulee kyllä varmastikin niitä perinteisiä reseptejä yllin kyllin tarjolle. Mutta kyllä mä pyrin tässä sen idean kumminkin pitämään samana. Suunnilleen samat raaka-aineet ja se fiilis. Mutta joo, eipä kai siinä, lähdetään hommiin. Eli kanankoivista lähdetään liikenteeseen. Mulla on tämmösiä pahanmakuisuusliemikanoja, ihan vaan sen takia, koska ne on puolet halvempia kuin naturallit, mutta ei se nyt paljon haittaa. Mitä me näille sitten tehdään, niin otetaan toi nahka ihan ensin pois. Me ei haluta, että tähän tulee liikaa rasvaa tähän meidän liemeen, mikä me tullaan tästä tekemään. Sitten huhtastaan noi suurimmat pahanmakuisuusliemet pois sitä pinnalta, ja ei kun kattilaa. Tämä tässä on valkosipuli. Leikataan siitä noin molemmat kärjet pois. Sitten voidaan tarkastaa, että siellä ei ole homeisia seassa. Ja nää kanssa sinne kattilaan. Sinne niin vaan. Saadaan vähän valkosipulista aromia tuohon meidän liemeen. Sitten pieni pala inkivääriä. Kuoritaan inkivääriä, samalla leikataan siitä tommosia huonompia kohtia pois. Sitten siipaloidaan. Ja ne sinne kattilaan kanssa. Me tässä samalla kypsennetään nämä kanat. Ja meille tulee myöskin tästä kanaliemi. Sen takia me laitetaan sinne vähän bonusmausteita, niin saadaan herkullinen liemi. Sitten kun vesi rupeaa kiehumaan, niin siihen kerääntyy tommoista proteiinivaahtoa tuohon pintaan. Voidaan kuoria sitä sitten tosta pois. Ei ole vakavaa, jos vähän sitä sinne jääkin. Kyllä se on ihan syömäkelpoista, mutta on tämmönen esteettinen juttu lähinnä. Oikein hyvää. Ja sitten me vaan haudutellaan näitä kanoja kohtalaisen miedolla lämmöllä, ei semmoista aggressiivista kuplimista. Näillä menee semmoinen 45 minuuttia, että ne on läpikypsiä. Joo, 45 minuuttia on nyt tuijotettu seinään ja nämä kanat rupeamaan valmiita. Sitten voidaan nostella nämä kanat pois liemestä jollekin lautaselle tai jollekin vähäksi aikaa odottelemaan. Annetaan tämän liemen nyt olla tässä omissa oloissaan, sille ei tarvitse tehdä mitään, pidetään se edelleen miedolla lämmöllä. Nämä kanat saa jäähtyä semmoinen 10 minuuttia, ihan vaan että niitä on mukavampi käsitellä, ei polteta sitten näppejä, kun me ruvetaan noita repimään. Tässä meillä on tämmönen kanankoipi, ja tää ei nyt ole mitään sen kummempaa, otetaan tosta vaan lihat irti, ihan vaan revitään ne siitä, ne on sen verran kypsiä tässä kohtaa, että lähtee ihan tolleen suhteellisen helpolla. Sitten täällä on tämmösiä jännekumipaloja, niin otetaan ne tosta irti ja pelkästään lihat talteen, noi kumipallot sitten voi ottaa syrjään. Sitten täällä on näitä tällaisia putkia, ne voidaan kans jättää tohon ihan luuhun kiinni, ei tarvitse niitä siitä repiä tonne lihan joukkoon. Toi liha on sen verran kypsä, että se on hyvin helppo vetää sitä vaan liha irti ja jättää kaikki muskeita tohon luuhun kiinni. Ja tässä on näitä luita. Laitetaan ne luut tonne kattilaan ja sit voidaan nostaa pikkusen lämpöön niin, että se taas poreilee miedosti. Keitellään näitä semmonen tunnin verran, niin saadaan niistä luista vielä kaikki mahdollinen maku irti. Mulla olisi tässä tällainen appelsiini ja tehdään semmonen juttu, että otetaan siitä nämä kuoret irti. Koitetaan ottaa mahdollisimman vähän tuota valkoista osaa, että toi keltainen on se, missä se hyvä maku on ja valkoinen on se, missä se paha maku on. Ja me tullaan tää appelsiini tarvimaan vielä myöhemmin, että älkää heittäkö roskiin sitä. Mä leikkasin tän kuoren nyt tästä tälleen pisi vittua ihan tahalleen. Ihan vaan, että mä voin näyttää teille, miten sen saa sitten korjattua sen erheen. Elikkä tolleen vaan sen saa siitä veitten kanssa leikattua jälkikäteenkin irti, jos vahingossa vedätte sen tälleen vituiksi. Ja nämä appelsiinin kuoret laitetaan sitten tuonne liemen joukkoon, saadaan sitten semmoinen erittäin herkullinen appelsiininen aromi tuohon liemeen. Ja tässä kun haudutellaan lientä, niin ei laiteta kantta enää. Me halutaan, että se pikkusen redusoituu tässä samalla, kun otetaan noita aromeita talteen. Elikkä kehu kasaa, vähemmän nestettä, enemmän makua. Nyt rupeaa liemi olemaan pikkuhiljaa valmis, se on kehunut semmoisen tunnin verran suunnilleen. Kaadetaan se sitten erilliseen astiaan tuommoisella köykäisellä siivilöinnillä. Se ei haittaa, jos sinne semmoisia pieniä lihanpalasia pääsee. Ja tässä meillä on 0,5 litraa aivan ihanan makuista kanalientä. Eikä siinä vielä kaikki. Sitten me keitetään tästä luu rämmälle paskasta vielä semmoinen niin sanottu kakkosliemi. Kakkosliemen avulla me saadaan puristettua noista meidän paskoista vielä viimeisetkin makurippeet irti. Tuohon ykkösliemeen, kun ei määränsä enempää liukene tavaraa. Sitten kun se liuus on kyllänen, niin se on kyllänen ja siihen ei sen enempää sitten enää liukene. Siksi kakkosliemi. Nyt kun meillä on liemi, niin voidaan lähteä itse siihen puuron keittelyyn. Ja tähän me tarvitaan muutama sipuli. Eli ihan vaan kuoritaan nämä sipulit, sitten leikataan ne siivuksi, kääntö ja kuutioksi. Hei juustopuuro, kyllä se tästä nälkää lähtee. Sillä ei ole niin väliä, että minkä näköistä siitä tulee. Me tullaan nämä kumminkin hauduttelemaan silleen kypsäksi, että kyllä ne aika muhjuksi menee. Pieni nokare voita pannulle, sipulit sinne, vähän suolaa, vähän pieni ruskistus. Tässä mulla on valkoviinietikkaa, pikkusen sellaista, saadaan sinne vähän semmoista hyvää hapokkuutta taittamaan näitä makuja.
Ja tässä on tää appelsiini, mikä me kuorittiin tuossa aikaisemmin. Puristetaan se mehu tonne joukkoon. Tästä saadaan vähän sokeria tonne, mikä auttaa karamellisoimaan tuota sipulia. Sitten saadaan vähän lisää sitä appelsiinin aromia ja myöskin vähän lisää happoa. Paistellaan sipulia sen aikaa, että me saadaan kaikki toi neste hajotettua siitä pois. Ja sitten voidaan lisätä tää meidän riisi. Eli silloin kun tehdään juustopuuroa, niin puuroriisiä tietystikin tarvitaan. Ja sitä vaan tonne sipuleitten joukkoon noin sopiva määrä, pikkusen vielä. Riisi saa ottaa kans semmosen pienen lämmön pintaansa ja sitten voidaan lisätä tänne tää meidän kanaliemi. Puuroriisi imee sen verran paljon nestettä itsensä, että voidaan kyllä tää koko liemi sinne ihan suosilla lisätä. Katsotaan, että tarvitsee meidän tota kakkoslientäkin sinne sitten vielä laittaa. Oikein hyvän näköistä ja päätä huivaavat aromit tästä täyttää koko huoneen. Seuraavaksi me otetaan lämpöjä pikkusen pienemmälle ja hissun kissun haudutellaan tää riisi kypsäksi. Tarkkaillaan sitä pikkusen, että me saadaan se nestetasapaino pidettyä siellä korkealla. Ei saatana, kun teki sittenkin mieleen. Puuroriisillä kestää semmoinen 45-60 minuuttia kypsyä, niin sen aikaa odotellaan, lisätään nestettä tarvittaessa ja kansi päälle. Riisi on imennyt itsensä nyt melkein kaiken ton nesteen, niin sitten me voidaan vähän lisätä sinne lisää nestettä. Ja onne, meillä onkin tää kakkosliemi tässä just sitä varten kiehumassa. Elikkäs tähän määrään tätä tavaraa meni suunnilleen litran nestettä, jos haluatte jonkinlaisen osviitan. Sitten tehdään näistä meidän kanoista tällä väliin niin sanottu kanamössö. Eli leikataan kanat pieneksi kuutioksi ja maustetaan tämmöisellä tsiratsralla. Eikä loppunut siratsa kesken ollenkaan, että tää oli itse asiassa se määrä, mitä mä tähän halusinkin laittaa, että sikäli semmonen 2 ruokalusikallista tai jotain. Sitten mulla on tästä tämmöstä smetanaa, pistetään se siniseen kippoon ja vahdotellaan. Nää menee sinne joukkoon sitten. Pieni pyöräytys ja maisto. Vähän voitais laittaa valkosipulipulveria ja pikkusen tämmöstä chilihiutale ja jauhetta hiutale. Ja aivan ihanaa. Ja tää laitetaan sitten jääkaappiin siksi aikaa, kunnes sitä tarvitaan. Kanamöyssö. Oikein hyvä. Ja juustopuuro ei ole edes juustopuuroja, vaan juustoa. Joten laitetaan juustoa sitten seuraavaksi. Eli tässä mulla on ihan parmesaania. Isketään se tosta raastimen läpi. Tämmönen ehkä 1/3 patukkaa riittää. Sitten juustot sinne sekaan vaan. Tässä kohtaa toi riisi on jo täysin kypsää ja kaikki neste on imeytynyt siihen, niin vasta tässä kohtaa lisätään juusto. Sitten vielä ihan pieni nokare voita, saadaan se vähän notkistettua. Ja mä laitan pikkusen lisää vielä suolaa. Pyöräytellään tää sekasi. Ja ihan viimettenä leikataan vielä vähän rukolaa. Tuommoinen nyrkillinen rukolaa suunnilleen. Ja ohjataan se pieneksi silpuksi sinne joukkoon vaan. Tää rupeaa olemaan vähän niinku tässä. Pyöritellään vielä kunnolla sekasi. Toi rukola saa ottaa itsensä semmoisen ihan pienen lämmön, niin se hiukan pehmenee se kirpsakka maku. Tarkastetaan maut. Oi, että on muuten vähän helveti hyvää. Elikkä meillä on nyt kaikki sitten valmista. Sitten lähdetään seuraavaksi kasailemaan annosta ja maistelemaan vielä. Ilman minkäänlaista liioittelua, käsi sydämellä, puhtaalla rehellisyydellä voin kertoa, että tämä on helposti yksi parhaista resepteistä koko kanavalla. Siis aivan uskomattoman hyvää. Ei se nyt sinänsä mikään yllätys pitäisi olla, kun miettii näitä herkullisia raaka-aineita. Mutta nyt täytyy sanoa, että mä oon jopa itsekin yllättynyt, kuinka helvetin hyvää tästä tuli. Toi kanamöyssö, eli mussen ja mössön tämmönen välimuoto, antaa erittäin mukavan pienen terän tähän annokseen. Se kun tulee tuohon kylmänä päälle tuohon kuuman risoton, puuron päälle, niin se toimii jotenkin todella mukavasti, antaen semmoisen tulisen raikkauden, pieni hapokkuus siitä smetanasta ja toi täyteläisen pehmeä ja sitruksisen hapokas aromi tosta risotosta, niin huhujakkaa kun on hyvä. Ainoa mikä tässä nyt mua oikeasti vituttaa aika suuresti on se, että tää vaatii sitä niin kuin jopa huutaa mulle, että nyt pullollinen valkoviiniä välittömästi pöytään, mutta koska tipaton on nyt vielä meneillään, niin täytyy jättää se toiseen kertaan. Ehdottomasti 20 tähteä tälle annokselle. Kiitoksia Niilo22:lle, uskomattomasta reseptistä. Toki mä muutin sitä jonkin verran sitä alkuperäistä, mikä on sekin varmaan ihan hyvä resepti. Mutta inspiraatio on kumminkin sieltä suunnalta. Ehdottomasti suosittelen kokeilemaan, jos riittää aikaa tehdä ruokaa semmonen 3 tuntia. No niin, semmoista tällä kertaa. Maistuisi varmaan sullekin. Kiitos kun olitte seurassani tämän jakson verran ja me nähdään sitten taas ensi viikolla. Ensi viikolla sitten vielä jotain ensi viikkoon. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ensi viikolla meillä on sitten jotain ruokaa luvassa sitten vielä. Ja sitten mulla rupeaa olemaan pikkuhiljaa tipaton lusittu. Ja mä ajattelin jotain oikein semmoista juhlavaa sitten sen päätteeksi tehdä. Niin siihen voi jotain ideoita laittaa, mikä olisi semmoinen oikein hyvä tipaton päätös ruoka kautta juoma. Semmoisia ideoita voi laittaa näihin kuviin, näihin tunnelmiin.
ensi viikolla sitten vielä joku normaali ruoka, kun mä joudun kumminkin kuvaamaan vielä tipattoman aikana sitten yhden normaalin ruoan, niin siihenkin voi laittaa ideoita näihin kuviin. Ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin kyllä, että ja sitten oikeastaan sitten kun tipaton loppuu, niin joku semmoinen krapularuoka voisi olla sen jälkeen ajankohtainen, että sellaisiakin ideoita voisi laittaa. Mä en ole vielä päättänyt, mitä mä siihen teen sitten. Mutta tosiaankin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, en mä tiedä, joku semmonen voisi olla hyvä kyllä, joo. Joku semmonen, mutta tosiaankin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, se on morjes.